Tää tarkennus on aina yhtä kivaa. Yhtä kivaa juhlaa. Oikein sateista perjantai-yötä sinne YouTuben puolelle. Tänään on tarkoituksena kierrellä Oulussa Arinan toimipisteitä, Arinan toimipisteissä, jotka on öisinkin auki. Mulla on 3 pistettä, missä mä käyn. Ensimmäinen on tämä Raksilassa sijaitseva sale, joka on 24H. Mennään ensin tuonne sisälle ja käymään vähän kahtomassa, että millainen menikin siellä on. Tuli mieleen, että vois niinku myyjältäkin kysyä, että millaista täällä on öisin olla vuorossa, kuinka paljon täällä käy porukkaa ja onko se kuinka hektistä se täällä työskentely? On. Siis se on vauhikasta. Onko sitten täällä joku semmoinen tietty kelloaika, että mihin niinku se iso ryysis tapahtuu? Onko se siinä joskus 12 aikaan tai 2 aikaan vai mihin aikaan se tapahtuu? Se on varmaan sanotaan 12:30-1:30. Se pahin ruuhka. Se on käytännössä katsoen alkanut jo pikkuhiljaa. Niin, alkaa nuo isommat myymälät mennä muut kiinni. Joo. Silloin ne pulkautuu tänne. Raksilan marketeilla on yksi tämmönen aspekti, mikä on hyvin tämmönen niinku oululainen ja joka on jatkunut varmaan niinku ajasta ikuisuuteen ja tulee jatkumaan. Nuoret tulee tänne autoilla ja sitten ne vaan parkittaa täällä. Kiteytettynä se on sitä, että ihmiset vaan tulee tänne autoilla, ne jytää niitten passoja ja ne näkee kavereita, ne käy tuossa saleissa kaupassa ja se on käytännössä kattoo sitä. Musta on hienoa se, että porukka niinku uskaltaa niinku tehdä kaikkea tuommoista tulla, anteeksi. Ja se, että niillä oikeesti niinku luovuutta. Täällä on nähty vaikka minkälaisia vempeleitä, mutta kello alkaa olla nytten jo sen verran, että mä otan tästä itselleni jotakin välipallaa tähän yöhön ja lähden sitten ajamaan seuraavaan kohteeseen. Seuraava paikka on pikkusen rauhallisemmin mitä toi äsken. Lyhyen ajomatkan jälkeen niin pääsin perille tänne Rotuaarissa sijaitsevaan Original Socos Hotel Arinaan. Elikkä tällä kyseisellä hotellilla on 24/7 respa, jossa on aina vastaanottovirkailija ottamassa asiakkaita vastaan. Yövuorossa olevalle respalla olemiseen kuuluu muitakin työtehtäviä kuin pelkästään se, että otetaan asiakkaita vastaan, muun muassa laitetaan yöajo, eli valmistellaan järjestelmät seuraavaan päivään, katsotaan seuraavan päivän varaukset läpi, pistetään ne kuntoon. Ja tärkeintä on se, että pysyy aina siinä respalla paikalla, että kun asiakas tulee sisään, niin siinä on aina joku henkilökunta ottamassa vastaan ja neuvomassa asioissa. Vaikka tämä hotelli on niinku todella moderni ja niinku tosi paljon uudistettu, niin tällä on myös tosi iso historia, että tämä itse rakennus on ollut jo sotien aikaan ja julkisivut on suojattuja ihan täysin, että niille ei saa tehdä mitään. Mutta se siitä historian tunnista, lähdetään katsomaan, että mitä kaikkia paikkoja täältä hotellista mahtaa löytyä. Nyt mennään vielä katsomaan tämä Amarillon yöklubi. Siis tämä Amarillon yöklubi on remontoitu ihan vasta ja se on avattu tämän vuoden toukokuussa. Verrattuna vanhoihin tiloihin, niin todella hyvä tila. Täällä on paljon modernisimpaa tää. Kannattaa tulla, jos etsii Oulustakin hyvää klubia, minne mennä. Tuon yöklubin jälkeen niin on hyvä lähteä vähän rauhoittumaan jonnekin muualle tollasen meiningin jälkeen. Niin lähdetään ajamaan Tupoksen Apsille päin. Tämmösen pienehkön ajomatkan jälkeen tuosta Oulun keskustalta niin saavuin tänne Tupoksen Apsille. Mulla on niin järkyttävä nälkä, että mun on pakko hakea itselle jotakin ruokaa. Alkaa myös tämmönen valvominen niinku vähän painaa päälle, mutta mä en pysty keskittyä mihinkään muuhun kuin, että tää miksi tätä ikinä kutsutaan, kiekko. Ei paljon.
Äläkää. Ruoka tuli vihdoinkin. Aivan uskomattoman hyvä. Nyt kun on saanut safkat vettä naamaan, niin mä löysin Siirin täältä, kesätyöntekijä. Onko se kuinka vaikea niin kun totutella tähän, että yörytmiin tai tähän yövuoroihin? No siis mulla nyt oli aika helppo tää silleen, että ei ole ollut mitään nukkumisenkaan ongelmia. Tätä joillakin oli just kuullut, että niin kun ei ole sitä saanut nukuttaa sitä yövuoron jälkeen enää ollenkaan. Mutta siis mulla meni silleen ihan hyvin, että mä päivällä saan nukuttaa yövuoron jälkeen kuitenkin yhteen asti ja sitten mä nukun illalla pari tuntia ennen töitä. Siinä se aika lailla on. Jännittikö se eka vuoro? Oliko se, että nyt mä menen tuonne yövuoroon? No ei nyt hirveästi, kun mä tiesin, että täällä on se niin vuoro vastaava oli siinä niin meidän kanssa. Joo. Meitä oli kaksi kesätyöntekijää, sillä oli aikana yönä sitten vuoro vastaava, niin sitten oli silleen, että se osaa kuitenkin opettaa varmaan ihan hyvin ne asiat silleen. Joo. Niin, ei ihan hirveästi. Etitään joku jotakin juotavaa. Mä yritän etsiä tavallista. Ihan tavallista vettä ilman kivennäisiä aineita sun muita, mutta päätin tyytyä nyt ihan tämmöiseen, mutta tätä ajaa asiansa. Muistatko vielä sen juomajupakan, mikä mulla tässä oli? Mä ostin sen Bonacoon, kun mä luulin, että täältä ei löydy ihan peruslähdevettä. Mun olisi kirjaimellisesti pitänyt kävellä tuon käytävän päästä tähän näin, jos ollut tuossa. Mutta ei, enhän minä jaksa. Ei se, jos niitä ei ole siinä, missä ne muut juomat on, niin ei niitä ole siinä sitten ollenkaan. Täältä löytyy todella, todella paljon tavaraa. Karavaanareille ja ylipäätänsä reissaajille semmonen aivan unelma tämmönen APC, että miettikää se skenaario. Te pysähytte tuohon parkkipaikalle, mietitte, että ei jaksaisi aamulla alkaa tekemään ruokaa siellä vaunussa. Mitä voitte vaan kävellä tänne, te tilaatte ruoan, te voitte jatkaa matkaa, te voitte samalla tankata auton. Sun muuta. Kaikki ne reissit hoituu yhdellä pysäyksellä. En mä oo enää tämän kokoinen kolli oikein luistanut noissa liukumäkkeissä. Hyvä kun mä mahtuin tuosta. Tuossa on tommonen maailman pieni reikä, niin hyvä kun mä mahtuin siitä edes menemään. Mä hetken vakavissani harkittin, että mä oisin ryöminyt tuon läpi, mutta tuo äskeisen koettelumuksen jälkeen, niin mä päättelen, että ehkä en kuitenkaan. Mutta jos sun otetaan vaihteeksi tuo meikäläisen äärimmäisen lapsellinen käytös, niin kiteytettynä Tupoksen apsi, loistava paikka, hyvää ruokaa, monipuolista palvelua ja aina auki 24/7. Jos johonkin tänne, jotenkin tämän videon pystyy kiteyttämään, niin se olisi sellaisella lauseella, että vaikka koko muu maailma nukkuu, niin ainakaan Arina ei nuku. Et se on nyt kyllä tullut nähtyä. Mutta minä menen nyt kyllä nukkumaan. Hyvin pitkät yöunet, niin jos niitä aina voisi yöuniksi sanoa. Ja me nähdään ensi videossa sitten. Tykätkää, jakakaa ja kommentoikaa myös ja näin poispäin. Nähdään sitten ensi videossa. Moro!